Hulinan vastavoimaksi puhetta ja tekoja. Kerhon ohjaajana sinun ei aina tarvitse tietää, miten toimia hulinan keskellä. Jos ohjaajana havaitset ongelmia, ota asia puheeksi kerhotoiminnan vastaavan kanssa. Aikuinen voi antaa hyviä vinkkejä tai tulla kerhoon avuksi. Toinen ohjaaja voi auttaa myös apua tarvitsevia, tai kerhoryhmän voi jakaa vaikka kahtia. Käytä hulinan vastavoimaksi puhetta ja tekoja. Joskus voi auttaa, että kysyt kerholaisilta, nyt on liikaa hälinää, enkä voi kertoa ohjeita. Onko teillä ideoita, miten jatkaisimme? Kannusta kerholaisia uuteen toimintamalliin. Kiitä ja anna myönteistä palautetta jo yrittämisestä. Positiivinen ilmapiiri ja usko lasten kykyihin auttaa myös heitä uskomaan itseensä. Kerro, mitä toivot ja tarvitset. Kannusta keskusteluun, ideointiin ja yhteiseen ratkaisuehdotukseen. Miten sinä olet ratkaissut jonkin hulinatilanteen kerhossa?